Se rupeaa jonkun transkriptoimaan. Mä tarvitsen mitään litterointia. Otetaan toi pois. Mä teen tästä tallenteen, mutta en ota noita meidän yhteisiä keskusteluja siihen mukaan, vaan pelkästään tämän info-osuuden ja laitan sen sitten tonne oma sivuille. Ja lähdetään menemään eteenpäin ja samantyyppinen sisältö on kuin viime viikolla. Ensin mä kerron noista päivitetyistä koulutuksista. Lasse jo tuossa mainitsikin, että he ovat tekemässä yhtä päivitystä Anne-Marian kanssa turvataloilla, mutta mä käyn ne sitten tarkemmin läpi vielä, mitä ne materiaalit on. Sitten noin nettisivut uudistuu. Rednetin uudistamisesta on puhuttu jo vuosikausia, mutta nyt se alkaakin kuulkaa olla totta, että Rednetin tilalle tulee vapaaehtoistietosivusto ja materiaalit tulee sitten aineistopankki. Olikohan mulla ihan erikseenkin siitä, ei taida olla, mutta mä kerron tuossa yhdessä diassa vähän eteenpäin, niin mitä kaikkea se sisällössä on. Mutta Rednet on kyllä käytössä vielä toistaiseksi, että ei tarvitse huolestua siitä, että sieltä ne materiaalit kyllä löytyy. Ja sitten siitä tiedotetaan, kun poistuu käytöstä, että vasta sen jälkeen, kun kaikki materiaali on siirretty jonnekin, mistä sen saa helposti. Ja tämä yhteydenpito kouluttajiin jatkossa tulee olemaan aika pitkälti oman kautta. Toki mä varmaan laitan sähköpostia ja noin meidän koulutustiimi järjestökehityksen puolelta, niin he pitää tietysti sähköpostilla, että CRM:ssä on noin teidän, eli meidän rekisterissä on kyllä niin kuin kouluttajatiedot ja sieltä saadaan sähköpostit, että kyllä tulee tärkeistä asioista, mutta että se oma on aina sitten semmoinen hyvä paikka, että sieltä löytyy ja siellä voi sitten keskustella. Mutta tämä on niin iso uudistus, että siitä kyllä tiedotetaan selkeästi. Ja toi vapaaehtoistietosivusto tulee olemaan niin kuin semmoinen avoin sivusto, että sinne ei tarvita salasanoja, mutta sitten sinne aineistopankkiin niin tarvitsee salasanat, mutta siellä on sitten linkit ja muut. Ja se salasana tulee olemaan sellainen, että jos se nyt unohtaa joskus, niin siihen tulee semmoinen normaali nollausjärjestelmä, mikä nykyään on ihan niin kuin tuttua, että se sähköpostiosoite, minkä te olette sinne ilmoittanut, niin sinne tulee sitten se uusi salasana, jolla pääsette kyllä sinne aineistopankkiin, jos se vanha unohtuu. Ja löytyy sitten kaikki tietysti tämmöinen tuki ja muu yhteystiedot sieltä, että ei ole mitään hätää siinä. Se on kivempi se näkymä mun mielestä sekä tuossa vapaaehtoistietosivustosta, se tulee olemaan helpompi käyttää puhelimella esimerkiksi ja sitten näkymä on ja luettavuus on todennäköisesti parempi ja sitten mä laitan sinne vähän enemmän sisältöä, kohta kerron mitä kaikkea tulee ja sitten se aineistopankin näkymä on mun mielestä ehkä helpompi hallita kuin mitä toi Rednetti oli, että kun Rednetissä oli vain niin kuin otsikko, mutta sinne tulee semmoiset kuvakkeet, niin jostain syystä se on mun mielestä helpompi hahmottaa kaikin puolin. Tämmöinen psykososiaalisen tuen käsikirja työnimellä, mä en tiedä, että onko se nyt varsinaisesti käsikirja, mutta semmoinen sivusto, ehkä siitä tulee myöskin semmoinen PDF-versio tämän toimintalinjauskauden niin kuin aikana, kun meillähän on aina tämmöinen 3 vuotta toimintalinjauskausi, osa teistä tuntee paremminkin tämän meidän järjestelmän niin kuin strategia on toimintalinjaus ja sitten se kestää aina 3 vuotta ja siinä pyritään saamaan joitakin tiettyjä asioita aikaiseksi. Ja nyt tässä on tämmöinen psykososiaalisen tuen linjaus, eli käsikirja, eli saadaan niin kuin kirjattua, mitä me tarkoitetaan psykososiaalisella tuella ja näitä meidän omia käsitteitä avataan sieltä ja kerrotaan, mitä me eri asioilla tarkoitetaan ja mitä se vapaaehtoistoiminta on. Sitten tuossa mä mainitsin jo kerran tämmöinen turvallinen mielihanke, joka on ollut
Ukrainasta paineille, mutta myöskin muuhun maahanmuuttotyöhön liittyvä hanke, niin he ovat tuottanut tämmöiset hyvän mielen kortit. Mä esittelen niitä teille. Ja sitten laitoin tähän tämmöisen muistutuksen, että aina resurssikouluttajaksi voi kouluttautua, kysyä sitä piiristä, että olisiko se mahdollista hakeutua, ja minulta voi sitä kysyä. Se yleensä yhdessä sitten sovitaan piirin ja keskustoimiston kanssa, ja siinä on hakemus ja muu, että sinne ei ihan automaattisesti, vaikka haluaisi resurssikouluttajaksi, niin sitten me katsotaan sitä kokemusta ja muuta. Mutta resurssikouluttaja tarkoittaa sitä, että voi kouluttaa meidän henkisen tuen kouluttajia, ja yleensä resurssikouluttajat voi kouluttaa muitakin kouluttajia, mutta se on niin kuin se meidän järjestelmän niin kuin kouluttajakoulutuksen tekijät ja sitten niitä materiaaleja myöskin yleensä ja kaikkia luentoja päivitetään ja muuta. Ja siitä resurssikouluttajatehtävästä maksetaan sellainen pieni, mutta ihan TESin mukainen palkkio, mutta kun tuosta muusta koulutuksesta ei makseta, mutta tämä on niin ajateltu, että siinä tuotetaan materiaalia ja sitten koulutetaan meidän kouluttajia, niin siitä saa sitä pientä palkkiota. Sitten jos teillä on mielessä, että mitä syksyllä voisi teemana olla, todennäköisesti ihan tämmöistä perustiedottamista, viestintää ja ehkä jonkun aineiston esittely, jos on päivitetty nyt meillä tai niitä ylipäätänsä noita meidän aineistoja on päivitetty, niin käydään niitä läpi, mutta jos teillä on jotain niin ajatuksia jostain luennoista tai muista, mitä te haluaisitte kuulla yhteisesti, niin voidaan katsoa sitä toteuttamista. Ja sitten muistuttelen, että taas ensi tammikuussa on mahdollisuus täydennyskoulutukseen. Siitä tulee ilmoittautuminen, mä veikkaisin, että marraskuun alussa vasta, ettei sen aikaisemmin ehkä tule se ohjelma valmistu, mutta että kannattaa laittaa, jos kiinnostaa, tai on menossa se kouluttajaoikeus umpeen, niin 3 vuoden välein se pitää uusia, niin sitten sinne varaa sen viikonlopun itselleen, mutta sinne saa tulla muutenkin kyllä. Se pitää tarkistaa aina, että miten piiri maksaa näistä täydennyskoulutuksista tai osasto, kumpi se nyt sitten maksaakaan sen, kun se maksaa kuitenkin jonkin verran, niin sitä kannattaa sitten kysyä sieltä osastosta tai piiristä, että ovatko he valmiita sen kustantamaan. Yleensä piiri ne maksaa, jotka tai tukee sitä ainakin sitä osallistumista, joilla on menossa umpeen se kouluttajapätevyys, niin että sitten on niitä kouluttajia kyllä kuitenkin. No nyt tuossa on tietenkin väärä päivämäärä, kun se oli viime viikolla, mutta 13.5. nyt on ihan samat asiat. Noi koulutusmateriaalit. Siellä on nyt päivitetty peruskurssit tai peruskurssi, eli peruskurssit Monikossa, koska siellä on suomen- ja ruotsinkieliset materiaalit on päivitetty. Sivispohja, jos olette tekemässä kurssi-ilmoitusta, niin siellä ei nyt ole sitä pohjaa olemassa, koska sitä päivitetään. Siellä on ollut väärä tuntimäärä, koska se on uusittu, mutta sitä ei ollut päivitetty. Ja nyt se päivitetään ja sitten me haetaan myöskin sille yhtä opintopistettä, että jos saataisiin se 1 opintopiste, niin sitä olisi ehkä vielä helpompi markkinoida sitä peruskurssia. Ja silloin sitä kyllä kannattaisi varmaan esimerkiksi opiskelijoille tai muualle niin markkinoida, että siitä saa ihan sen opintopisteen. Sitten haavoittuvassa asemassa oleva maahanmuuttajan tuki, sitä jo päivitettiin ja nyt on viimeiset viilaukset, mitä on saatu sitten kommentteja, että sen pitäisi olla kesäkuussa sitten valmis ja menee käännettäväksi myös. Siitä tulee tietysti ruotsin ja englanninkieliset versiot. Se englanninkielinen peruskurssi, niin sitä ei ole vielä päivitetty, että se täytyy vielä päivittää, että siinä on nyt sitten koulutettu sillä vanhalla pohjalla. Sisältö siinä ei ole juuri muuttunut, että siinä on lähinnä
peruskursseissa on muuttunut ulkoasu ja sitten kouluttajan ohje on ollut ennen semmoinen pitkä pumaska PDF, niin nyt ne on ne ohjeet laitettu sinne aina dian alle. Et sieltä löytyy sitten niitä esimerkkejä ja taustatietoa ja muuta ohjeistusta kouluttajalle. Se on ehkä helpompi. Pikkusen siellä on jotain päivitystä, mutta eipä juuri. Tämä henkinen ensiapu lapsille ja nuorille, niin se lasten osuus on päivitetty. Ei ole käännöstä vielä ruotsin kielelle, mutta nyt tulee sitten nuoriin, niin kuin Lasse sanoi, että nuorten turvatalojen asiantuntijat on sitä nuorten osuutta sitten päivittää ja se jakaantuu sitten 2 osaan, koska lapset ja nuoret on kuitenkin vähän eri lailla tämä henkinen ensiapu ja kriisityö heidän kanssaan on syytä tehdä. Sitten siellä on fiiliskierros. Fiiliskierros ei löydy sieltä kouluttajamateriaaleista, vaan se löytyy osastotuesta henkisen hyvinvoinnin, mutta fiiliskierros onkin tarkoitettu, että se ei ole varsinainen koulutusmateriaali, vaan että sitä voi ohjata kuka tahansa. Mutta että se on ehkä henkisen tuen kouluttajan hyvä tietää, mutta mä kokoan ne sinne sitten niille uusille sivuille, että ei tarvitse sitä sitten miettiä, että missä se materiaali on. Ja kerron tuosta purkukoulutuksestakin kohta. Henkisen tuen jatkokurssin case-harjoituksia on vähän muokattu ja se on alkusyksystä käytössä. Se on kyllä tehty jo jokin aikaa sitten, mutta sen käännös vielä ruotsiksi. Mä haluan sen suomeksi ja ruotsiksi yhtä aikaa, että pikkusen päivityksiä on ollut, mutta ei hirveästi ole muuttunut, että siitä ei tarvitse huolestua, että vanhalla materiaalilla mennään. Purkukoulutus päivittyy. Meillähän on ollut lyhyt purkukoulutus ja nyt tässä on ollut tämän turvallinen mieli -hankkeen ja sitten meidän tämän toimintalinjauskauden aikana on haluttu, että meidän purkukoulutukseen tulisi semmoinen vähän vahvempi vielä ja ote näihin purkuihin ja tämä perustuu diffusing-menetelmään. Se vanha purkumenetelmä, se on ihan hyvä, siihen ei tarvitse niin hirveästi sitä miettiä ja tämä fiiliskierros, ne on niin kuin semmoiset meidän perusjutut, mutta tässä on niin kuin haluttu vähän vahvistaa meidän erityisesti ehkä piireissä työntekijöiden ja sitten meidän henkisen tuen sellaisten vapaaehtoisten, jotka on paljon tekee näitä hälytystehtäviä, mutta myös teitä. Että jos te pystyisitte kouluttautumaan tähän, meillä on pilotti tulossa, meillä ei ole päivämääriä vielä, mutta me katsottiin sitä vähän tuonne lokakuun puolelle. Mä laitan siitä heti tietoa, että kun se purkukoulutus tulee, niin olisi kiva, jos teistä pääsisi osa sinne mukaan, niin siinä olisi yksi vapaaehtoistehtävä lisää, mitä me voitaisiin kouluttaa meidän henkisen tuen vapaaehtoisista tai ensiapuryhmäläisistä tai hälytysryhmäläisistä purkajia tällä uudella purkukoulutuksella. Ja ensisijaisesti me nyt toivotaan, että siitä on yksi pilotti pidetty ja sitten tulee tämä toinen tosiaan sen lokakuussa, niin erityisesti kouluttajille suunnattu, että me saataisiin kouluttajia. Ja jatkossa sitten olisi ajatus, että näitä purkukoulutuksia voisi sitten järjestää alueellisesti, että ei olisi vain yhdessä paikassa, vaan että me vähän keskustoimistolta ja piireistä tuettaisiin, että tulisi alueellisia koulutuksia. Mutta siitä tulee sitten lisätietoa. En tiedä, oliko vähän sekava toi selitys, mutta sitten kun me saadaan sitä koulutusta vähän eteenpäin, niin laitan teille lisätietoa. Sitten ollaan tekemässä tämmöistä lyhytkoulutusta henkisen tuen perusteet ensiapun vapaaehtoisille, tai ehkä se on enemmän henkinen ensiapu vapaaehtoisille. Ja he on toivonut sellaista vähän lyhyempää tiivistä koulutusta, jossa olisi
niin kuin perusperehdytystä ja siitä voisi sitten jatkaa henkisen tuen kurssille. Erityisesti tämmöiselle päivystysvapaaehtoiselle. Ja sitä ollaan nyt sitten tekemässä tässä varmaan syksyn aikana, että se on venynyt vähän siinä sen tavoitteet, mitä se tarkoittaa, niin sitä on vähän täytynyt miettiä, että minkä tyyppinen, kun periaatteessa toi henkinen ensiapu tai tuo peruskurssi olisi ihan kyllä mun mielestä ok, mutta sitten siellä on jotain semmoisia toiveita ja siitä pituudesta ja muusta, että miten se sitten, että sen voisi vähän räätälöidä sinne ensiapupuolelle. Sitten tästä mielenterveyden taitoihin liittyvä materiaali, sitä on tulossa, sitä on tuolla vapaaehtoisuudessa jo jonkin verran kehitetty, mutta sitä tulee sitten myös tähän tai tämmöiseen läsnä olevaan tämmöiseen perusvapaaehtoistoimintaan niin myöskin. Ja sitten tämmöinen materiaalia yleisiin kansalaisinfoihin, niin siihen on tarkoitus myöskin sitten ehkä ensi vuoden puolella sitten enemmän tehdä jotain ehkä valmiita YouTube-videoita. Ja sitten Ruotsin Punaisella Ristillä on jonkin verran tämmöistä interaktiivista kohtaamiseen liittyvää nettimateriaalia ja koitetaan saada rahoitus, että me saataisiin käännettyä tämä suomeksi. Siellä on tosi hyvää ruotsin ja englanninkielistä, mutta ruotsinkielinen, jossa on englanninkielinen tekstitys, mutta että me saataisiin suomenkielinen tekstitys, mutta se vähän vaatii, että se ei pelkästään riitä, että tekstitetään, kun siellä on semmoisia vaihtoehtoja, että toimit näin, niin sitten siitä mennään eteenpäin ja miten se saattaa se autettava siinä reagoida, jos sä sanot näin, niin sitten se saattaa, että siinä voi niin kuin harjoitella sitä netissä. Ja huikatkaa, jos on kysyttävää. Voidaan ottaa kyllä kaikki kysymykset sitten loppuun, kun on toi tallennus pois. Mutta sitten tänne psykososiaalisen tuen, tuosta puuttuu tuo psykososiaalisen tuen sana, mutta psykososiaalisen tuen nettikäsikirjan sisältö. Ja se avaa sitä, että mitä kriisityö on Punaisella Ristillä ja sitten toinen puoli on tätä mielenterveystaitoja. Ja tämähän on tämä kriisityö, on tätä meidän perushenkisen tuen toimintaa, mutta me siellä sitten kerrotaan vähän tarkemmin, että mitä me tarkoitetaan eri käsitteillä ja miksi puhutaan psykososiaalisesta tuesta ja miksi me puhutaan henkisestä tuesta ja mitä se kriisityö on ja ehkä mitä ensihuolto tarkoittaa ja että siellä on tärkeää, että meillä on tuo henkinen tuki mukana ja vapaaehtoisten polkua ja mitä tehtäviä on ja sitten tämä myöskin, että miten me tuetaan hälytys- ja kriisityövapaaehtoisia tai hälytystoiminnan ja kriisityön toiminnan vapaaehtoisia, kun eihän se varsinaista työtehtävää ole, mutta vaikea keksiä tuohon kriisityöhön varsinaista sanaa. Sitten tämä mielenterveystaidot on sitten sellainen, joka sinne tulee omana osuutena. Sitä on aika paljon. Tämmöistä taustamateriaalia löytyy jo esimerkiksi THL ja tämä mielenterveystalon ja tosiaan siinä meidän verkkotyössäkin on semmoinen koulutusmateriaali jo verkossa. Tarkoitus on näitä yhteisöjen resilienssiä ja kriisin kestävyyden vahvistamista ja sitä, että ihmiset voi itse niin kuin, tukea ja miettiä, että mitä kaikkea sinne mielenterveyden taidot on ja kuinka paljon niin kuin, se on aika keskeinen, kuinka paljon sitä kannattaa ehkä vapaaehtoistoiminnassakin ja niiden tuettavien kanssa niin miettiä, että mitkä asiat sitten oikeasti sitä mielenterveyttä tukee. Ja se tulee aika pitkälle sitten sinne semmoiseksi omaksi opiskeluaineistoksi. Mutta meidänhän tuo perusvapaaehtoistoiminta on aika pitkällekin tämmöistä mielenterveystaitojakin tai että vahvistetaan mielenterveyttä ja osallisuutta ja semmoista niin kuin yksinäisyyden vähentämistä, niin sehän on hyvin keskeistä. Mitäs mulla oli vielä täällä listalla? Oli hyvän mielen kortit.
Tämmöiset kortit, nämä on mun mielestä aivan ihastuttavat kortit, nämä tulee tuonne meidän verkkokauppaan, mutta niitä ei ole ihan mahdottoman paljon, että ne ei ole vielä siellä, koska ne on ollut vielä painossa. Ja siinä kestää hetki, että se tulee verkkokauppaan, mutta me tilataan myöskin piireihin näitä. Mutta että sieltä verkkokaupasta mä nyt suosittelen ja että te kouluttajat ainakin, näissä on paljon sellaista, mikä hyödyttää ihan sitä peruskouluttamista. Siellä on esimerkiksi nämä kuvat, täällä on tämmöiset niin kuin tunne, katsotaan tuossa, että kertookin. Siellä on tämmöiset kuvakortit, 50 korttia, jotka tukee tunnetaitoja ja voimavarojen tunnistamista. Ne on nämä, joissa on tämmöiset piiruskuvat. Ja sitten täällä on tämmöiset valokuvat, joilla voi näitä kaikenlaisia lämmittelykierroksia ja muita. Niin niissä on 50 erilaista korttia. Näitä tunnekuvia, näitä ei ole niin montaa, että niitä on useampi. Mä en muista nyt ihan tarkkaan kuinka monta erilaista, että siellä on sitten useampi kappale näitä aina jotain yhtä tunnetta, mutta nämä on kaikki erilaisia nämä valokuvat. Olisi täällä itse asiassa on varmaan tuommoinen, mä löydän sen, millä mä voin osoittaa, osoitin tämmöinen, osaan nyt sitä etsiä. Ja sitten siinä on ohjevihko, joka antaa taustatietoa, ja sitten erityisesti se ohjevihko on hyvä näissä harjoituskorteissa, jossa on 27 korttia, joissa on näkyy tuossa keskellä, että siinä on ohjeistus. Siinä on nyt ensin fiiliskierros, mutta sitten siellä on monia semmoisia ohjeistuksia, mitä ryhmissä voi tehdä ja käyttää, mikä tukee sitten erilaisia semmoista osallisuuden tunnetta tai jakamista ja että ne ihmiset voi miettiä sitten, että miten ne vois itse toimia ja vahvistaa sitä omaa jaksamista ja hyvinvointia siellä arjessa. Ja nämä on tosiaan sen Turvallinen mieli -hankkeessa kehitetty. Siinä on ollut satoja tuettavia ja kymmeniä vapaaehtoisia niitä testailemassa ja sieltä on sitten valittu parhaat. Sitten oli vielä yksi dia tähän liittyen. Tässä on tosiaan nämä vielä sisältö noista harjoituskorteista, että siellä on näitä fiiliskierrosta ja tutustumista ja tunteita ja tunnetainoita, vahvoja voimavarat ja kommunikaatio, yhteistyö, luonto, läsnäoloharjoitukset. Siellä on meidän mindfulness- ja rentoutusharjoituksia sitten. Ja sitten on nämä kuvakortit, voimavarakortit ja tunnekortit. Ja tämmöiset on tulossa sitten mä laitan sinne omaan sitten tiedon, kun nämä on tilattavissa. Mutta nyt tässä oli tämä info-osuus ja nyt sitten kysymyksiä ja kommentteja ja ihan niin kuin näkemyksiä saatte mitä tahansa mieleen juolahtaa. Olin varannut tähän 1,5 tuntia, me ei tarvitse ihan kokonaista käyttää, mutta jos tulee hyvää keskustelua, niin kuin viimekin kerralla, niin kyllä siinä melkein 1,5 tuntia vierähtiin, mutta ei ole pakollista. Mutta mä laitan tuon tallennuksen pois, niin sitten sen jälkeen voitte